Kryptomarkkinassa on nähty komea nousua viime kuukausina ja äskettäin julkaistiin merkittävä päätös koko kryptomarkkinan kannalta, kun SEC hyväksyi kaikki 11 bitcoin spot ETF-hakemusta. Tällä videolla katsotaan läpi, mitä seuraavaksi tulevan pitää erityisesti vuoden 2024 osalta. Tervetuloa Bitcoin-keskuksen kanavalle. Tähän alkuun tullaan katsoa pikkasen, mille toi makrokuva näyttää, sen jälkeen katsotaan sitten, että miten eri kryptoassettien osalta tämä tuleva vuosi 2024 mahdollisesti tässä näyttää. Ja tähän alkuun disclaimeri, muistan aina, että Bitcoin-keskuksen kanavalla ei jaeta sijoitusvinkkejä, vaan muista aina tehdä kaikki sijoituspäätökset täysin itse. Ja jos lähdetään liikkeelle siitä makrokuvasta, niin käytännössä se, että mikä tuota markkinaa ohjaa, on tietysti se, että mitä toi Yhdysvaltain ja Euroopan keskuspankit tuolla tekee. Tässä tapauksessa tarkastaan erityisesti tuota Yhdysvaltain keskuspankki, Fediä, koska hyvin paljon se, että mitä nimenomaan Yhdysvalloissa tapahtuu, vaikuttaa sitten myös kaikkialle muualle maailmaan. Ja jos ajatellaan näitä tekijöitä, mitkä käytännössä ohjaa sitä Fenin toimintaa, on tietysti se, että millä tasolla meillä tässä markkinassa inflaatio menee, minkälaisessa tilanteessa työttömyys on, ja sitten tietysti sitä markkinaa pyritään ohjaa, erityisesti sitä inflaatiota niiden korkokehitysten kautta. Ja Tällä hetkellähän se tilanne on se, että meillä on odotettavissa nyt korkojen laskuja tähän todennäköisesti alkuvuoteen. Mulla on tässä chartti, missä kerrotaan, että millä todennäköisyydellä tullaan sitten saamaan niitä koronlaskuja. laskuja. Niin se, mitä me tästä nähdään, niin tämä seuraava kokoushan on nyt tässä tammikuun lopussa. Ja siellä on hyvin iso todennäköisyys, että tämä korkotaso tulee pysyä tuolla 5,5-5,50 välissä. Mutta sen jälkeen Täällä nähdään jo, että oikeastaan jo tuossa maaliskuun kokouksessa alkaa olla isompi todennäköisyys sille, että korkoja on jo sitten lähdetty selkeämmin laskemaan. Ja tietysti tässä on paha arvioida sitten tuonne pidemmälle vuoteen, mutta kohta kun tuossa historian katsotaan, niin yleensä kun korkojen laskut on aloitettu, niin ne on myös sitten sen jälkeen jatkuneet. Mutta käytännössä tämän hetken se odotus on, että jos ei nyt tässä tammikuun kokouksessa, niin todennäköisin se vaihtoehto on, että maaliskuun kokouksessa saataisiin jo jonkunlainen koron lasku. Yksi merkittävä asia on tietysti markkinan se, että millen nuo keskuspankkien taseet näyttää. Tässä nähdään oikeastaan sinisellä kaikkien merkittävien keskuspankkien taseet, ja niin kuin nähdään, tässä ne on tuolta 2022 vuodesta asti ollut laskussa. Ja jos mietitään kryptomarkkinaa ja kryptomarkkinan eloa tässä, niin kyllähän kryptotkin on vahvasti hyötynyt siitä, kun sitä likvidia on sinne markkinalle ajautunut. Ja tietysti tämmöiset hetket, kun sitä kiristetään, niin se todennäköisyys siihen, että kurssit samalla potentiaalilla kasvaisivat kuin silloin, kun likvidiä sinne markkinaan luodaan, niin ei ole tietysti ihan samalla tasolla. Mutta pikkuhiljaa tässä, varsinkin kun otetaan toi Kiinan keskuspankki tuolta pois, niin alkaa näyttää, että tässä ollaan pikkuhiljaa jo vähän niin kuin tasotuttu. Ja todennäköisyyshän sille, että varsinkin jos me nähdään sellainen, että työttömyys lähtee nousemaan ja saataisiin jonkunlainen hard landingi, niin mahdollisesti sitten taas nähdään sitä, että keskuspankkien taseet alkaa kasvaa, mikä on erittäin hyvä juttu tietysti sitten kryptojen kannalta. Jos sitten kurkataan Chartien puolelta vielä tätä makrokuvaa, niin tässä mulla on Yhdysvaltain korkokehitys oranssilla ja sitten työttömyysaste täällä valkoisella. Ja se mitä me voidaan historiasta täältä katsoa, niin huomataan, että hyvin usein, varsinkin kun ollaan päästy sellaiseen tilanteeseen, että korkoja on rajusti nostettu, korot on alkanut menee sivuttaissuunnassa, niin monta kertaa myös se on ollut se hetki, kun työttömyys on alkanut pikkuhiljaa täällä nousemaan. Ja varsinkin jos historiassa katsotaan tämmöisellä kuukausi chartilla, niin nähdään, että aina kun tämä kuukausi chartissa tämä työttömyys on noussut tämän 20 kuukauden liukuvan päälle, niin se on yleensä suht nopeasti sen jälkeen lähtenyt aika merkittäväänkin nousuun. Ja hyvin usein, kun täältä katsotaan aina 70-luvulta asti, niin monta kertaa ne on osunut sellaisiin hetkiin, kun ne korkotasot on ollut aika korkealla, ja sitten niitä on lähetty laskemaan ja erityisesti nyt, jos katsotaan viimeisen 20 vuoden ajalta, niin näissä on ehkä vielä selkeämmin näkynyt se, että meillä on ollut selkeä paussi niissä korkojen nousussa ja laskussa, eli ei ole menty kumpaakaan suuntaan, vaan menty sivuttain. Sitten työttömyysaste pikkuhiljaa lähtenyt nousee siinä kohtaa, kun täällä korkoja on lähdetty laskemaan, niin se on lähtenyt selkeämpään nousuun. Tämä nähtiin silloin täällä 2000 seitsemän myöskin, ja nyt jos katsotaan tämän hetken tilannetta, niin nähdään, että mehän ollaan nyt muutama kuukausi tuolta kesästä oltu jo siinä, että korot on ollut tässä paussilla, ja nyt äskettäin täällä on noustu tämän työttömyysasteen osalta tänne 20 kuukauden liukuvan päälle, vaikkakin me ollaan vielä itse asiassa ihan hyvillä tasoilla paljon tuossa on näkynyt sitä, että on myös tullut työpaikkoja lisää ja tietyt työpaikkatsartit näyttää ihan hyvälle, mutta tietysti kun historiaan pelataan, niin se tässä on se huolenaihe, että saataisiinko me mahdollisesti vielä joku korjaus ja sen osalta myös, että työttömyys hetkellisesti nousisi, jossa sitten lähtisi tämä rahapolitiikka tässä heltiämään ja se tietysti on kaikkien riskiasseteen niin kuten kryptojen osalta hyvä asia. Ja jos sitten katsotaan tätä korkokäyttäytymistä suhteessa Bitcoinin kurssin kehitykseen, ja meillähän ei niin paljon historiaa tästä tosiaan ole, koska Bitcoin on vasta sen 15 vuotta vanha, mutta se mitä voidaan pelata, että mitä edellisellä kerralla kävi silloin täällä 2019, niin oikeastaan siinä kohtaa, kun me oltiin jo pidempi aika edetty tämmöisessä sivuttaistrendissä tämän korkojen noston osalta, niin se markkina lähti tekemään vielä viimeisen korjauksen siinä kohtaa, kun niitä korkoja lähdettiin laskemaan. Ja käytännössä se viimeinen pohja oli siinä kohtaa, sit kun ne korkojen laskut pysäytettiin. Tämä on ehkä hyvä pitää mielessä nyt, jos ajatellaan, että meillä on mahdollista ne korkojen laskut alkamassa tuossa maaliskuussa. Meillähän on paljon tietysti positiivisia tekijöitä, kuten Bitcoin Spot ETF ja tämän tyyppiset, mitkä on tietysti pitkässä juoksussa semmoisia kurssia nostattavia asioita, mutta tietysti historian pelaten niin hyvin mahdollista on, että siinä kohtaa kun korkoja lähdetään laskee, niin nähtäisi tässä markkinassa vielä jonkunlainen korjaus, ainakin kun mitä katsotaan tässä historiaan. No sitten jos lähdetään että minkälaisia näkymiä voisi olla erityisesti Bitcoinille sekä muutamille isoille kryptovaluutoille tähän vuoteen 2024, niin tässä hyppäsen Antti Bitcoin-keskukselta tekikin julkaisun tänne sijoitustiedon sivulle. Kannattaa se käydä sieltä lukasemassa, jos ei ole käynyt vielä lukasemassa. Ja nostan täältä myös samoja kryptoja nyt enemmän ehkä niistä kurssigraafin näkökulmista. Tietysti ensimmäisenä, jos lähdetään tarkastelemaan bitcoinia ja nimenomaan ton spot ETFn vaikutuksia, niin yksi asia, mikä me ehkä voitaisiin sitä verrata, on tietysti se, että mitä tapahtui silloin, kun kullan spot ETF hyväksyttiin. Ja tähän käytännössä tapahtui tuolla vuonna 2024, ja se mitä me täällä nähdään, niin käytännössä sen jälkeen hyvin pian se kullan kurssi lähti aika merkittävästikin nousee. Et se mitä tässä silloin heti alussa tapahtuu, niin sen julkaisun jälkeen kulta vielä pikkusen hetken aikaa nousi, sitten se teki suunnilleen tuommoisen 10 prosentin korjauksen ja suunnilleen noin puoli vuotta sen jälkeen, niin sit lähti merkittävimmin se nousu käyntiin. Ja tietysti tästä ehkä näkee sen, ison kuvan, mitä todennäköisesti myös tämä Bitcoin Spot ETF-julkaisu tulee tekemään myös sitten Bitcoinin kurssille, mutta hyvä muistaa, että tässäkin siinä meni hetki ennen kuin se alkoi näkymään sitten selkeästi tuolla kurssissa. Ja tietysti silloin vuonna 2024 toi korkomarkkinan tilanne oli hyvin erilainen kuin se, että missä me ollaan tällä hetkellä. No sitten jos lähdetään katsoa Bitcoinin kurssikehitystä tässä viikkograafeilla, niin tämä vuosi 2023 oli todella positiivinen Bitcoinin kurssin osalta ja nähtiin tämmöistä komeita raketointia. Ja nyt tämän vuoden alussa, nyt tietysti kun toi Bitcoin Spot ETF julkaistiin, niin nähtiinkin tässä aika isokin heilahtelu Bitcoinin kurssin osalta. Mutta tämä edellinen viikko, se mitä me nähtiin, niin Bitcoin ihan kävi raketoimassa lähelle tonne 49 000 dollarin tasolle asti, josta nyt ollaan oltu korjausliikkeessä. Ja se, että jos katsotaan tuohon edelliseen karhumarkkinaan, niin tässä on hyvin paljon samanlaisia merkkejä kuin mitä me silloin nähtiin. Eli nyt jos täältä edellisen nousumarkkinan huipuista piirretään Fibonacci-tasot tänne pohjaan asti, niin nähdään, että tämä korjaushan tuli tänne 618, eli kultaisen ration tasolle mistä nyt ollaan otettu pientä korjausta alaspäin. Jos vastaavaa katsotaan myös täältä edellistä markkinasta, niin nähdään, että kun me täältä 2017 vuoden lopun huipusta piirretään tänne pohjille, niin nähdään, että myös silloin itse asiassa tämä 2019 nousu tuli nimenomaan tänne 618 Fibonacci-tasolle, mistä me otettiin se viimeinen korjaus ennen kuin sitten saatiin se merkittävä nousu. Ja silloinhan me nähtiin täällä keväällä 2020 edellisen kerran Bitcoin halvin, ja sehän on tapahtumana sellainen, kun Bitcoinin lohkopalkkio puolittuu, niin välttämättä siinä hetkessä ei nähdä semmoista selkeää raketointia, mutta jos katsotaan nimenomaan tähän edelliseen nousumarkkinaan, niin silloin siinä meni suunnilleen noin puoli vuotta ennen kuin se varsinainen nousu lähti, ja sen jälkeen täällä vuoden lopussa 2020 sitten rikottiin myös tämä edellinen all time high huippu. Eli jos nämä vanhat merkit tässä vielä toteutuisi, niin voitaisiin saada vielä tässä jonkunlainen korjaus ja maallisti sitten sen halvingin jälkeen se, että tuleeko siinä jonkunlaista rallia kesällä, niin paha sanoa, mutta veikkaan, että kun loppuvuoteen mennään, niin Bitcoin on jo tätä nykyistä kurssitasoa korkeammalla ja mahdollisesti jo hätyttelemässä näitä nykyisiä all-time high-huippuja, ellei ole sitten mahdollisesti jo rikkonut ne No sitten jos hypätään seuraavana Ethereumiin. Ethereumihan ei ole ihan samalla tavalla tässä performoinut kuin vaikka Bitcoini, vaikka toki niin kuin täällä nähdään, että Ethereumikin on oikeastaan tuolta 2022 lähtien jo alkanut olemaan tämmöisessä selkeämmässä nousutrendissä. Ja nyt tietysti tuossa Bitcoin Spot ETFn hyväksynnän jälkeen alkoi se spekulointi siitä, että ollaanko milloin mahdollisesti saamassa Ethereum ETF, mutta tietysti nyt tuosta Bitcoinista pystytään hyvin katsoa, että aina kun tämmöistä spekulaatiota on, on, niin Bitcoininkin kurssi tuossa oli aika rajussa nousussa viime kuukaudet ennen kuin sitten se varsinainen julkistus tuli ja sen jälkeen saatiin sitä markkinakorjausta. Mutta se että ehkä Ethereumin kurssia tärkeämpänä itsennään ainakin, että tarkastellaan tätä Ethereum Bitcoin-sarttia, koska se miten voidaan edellistä karhumarkkinasta vaikka sanoa, niin siinä kohtaa kun me nähtiin tämä korkojen lasku täällä, niin oikeastaan silloin Ethereum lähti ottamaan vielä yhtä uutta pohjaa tässä suhteessa bitcoinin ennen kuin se pohja sitten löytyi oikeastaan hyvin piankin sen jälkeen, kun niitä korkoja oli vähän tässä jo laskettu, ja sen jälkeen alettiin näkeä se selkeä nousutrendi. Ja täälläkin nähtiin silloin karhumarkkina aikana muutamakin tämmöinen, että oltiin selkeämmin jo alettu löytämään sitä pohjaa. Täällä oli muutama raketointi, mutta sitten vielä otettiin yksi syvempi pohja ennen kuin se lähti selkeämpi nousu täällä. Eli tietyllä tapaa näen, että ehkä tässä on sinällään positiivisempi tilanne kuin varsinkin Ethereum äsken rikko täällä chartissa ton marraskuun huipun, mutta joka tapauksessa tämä on hyvä pitää skenaariona mielessä, että yleensä tämmöiset hetket, kun sitten korkoja lähdetään laskemaan, on ollut riskiasseteille lyhyellä aikavälillä huonompi asia. Eli siellä ollaan menty hetki vielä alaspäin ennen kuin se markkina on lähtenyt sitten palautuu ja nousee ylöspäin mutta hyvin todennäköiselle näen sen, että tämän vuoden 2024 tullaan se pohja löytämään, jos se pohja ei vielä tässä ollut, ja aletaan mahdollisesti näkeä täälläkin chartissa tämän tyyppistä pientä nousun poikasta, ja et se on tietysti tärkeää, että me aletaan näkeä se, että siellä alkaa muodostua niitä korkeampia huippuja, korkeampia pohjia, eli aletaan kääntymään selkeämmin sinne nousutrendiin. No yksi loppuvuoden merkittävä raketoija on tietysti ollut Solana, ja niin kuin me täältä nähdään, tältä vuoden 2023 alusta Solana onnistui nousemaan tuossa jo lähes 1400 prosenttia. Ja tietysti tässä Solanalla on niin kuin erittäin hyviä asioita, muun muassa tämä Fire dancer lanseeraus, sekä viimeisen puolen vuoden aikana instituutiot on myös herännyt Solanan potentiaaliin. Solana on toki noussut nyt sinne top neloseen, ja sen markkina-arvo on jo todella korkealla, eli siinä mielessä on aina hyvä pitää mielessä, että se, että jos me nousemme, alustaisi kurssitasolla aina se tuplat täältä, niin se tarkoittaa sitä, että sen markkina-arvon pitäisi tuplaantua, jos ajatellaan, että se tokenien määrä ei samaan aikaa silloin nouse. Se, mitä nähdään tällä hetkellä, Solanahan sai jonkunlaista vastusta tuolta 122 dollarin paikkeelta, ja nyt jos me nähdään tuossa muussakin markkinassa korjausta, niin uskoisin, että Solana kans ottaisi jonkunlaista korjausta, mutta näen, että Tämän vuoden 2024 aikana Solana tulee nousemaan tästä uusiin huippuihin, vaikka se korjauksen tässä ottaisikin, ja todennäköisesti sitä rahaa tulee valumaan Solanaan. Eli Solanalla todennäköisesti tulee olemaan erittäin hyvä vuosi myös edessä päin. No yksi krypto taas, mikä ei ole sitten niin hyvin performoinut tässä viimeisen vuoden aikana, on ollut tämä PMP. Ja se, jos täältä katsotaan 2023 vuoden alusta, oikeastaan tämä PMPn kurssi on enemmän ja vähemmän konsolidoinut. Eli tästä voitaisiin vetää viikkograafillakin tämmöinen tietynlainen konsolidaatiokanava. Eli ollaan pyöritty suunnilleen tuossa 205 ja maksimissaan sitten tuolla 350 dollarin välillä. PMP otti edellisessä nousumarkkinassa aika kovaa pomppua, koska siinä nousumarkkinassa kun eteenpäin, Ethereumin kaasut oli aika korkeita, niin se hyöty vahvasti siinä siitä, että sinne pystyttiin launsaamaan paljon prokkiksia ja ne kaasukulut oli paljon pienempiä. Ja käytännössä se, millä pmp verkko on elänyt, on nimenomaan se, että mitä silloin 2021 vuonna tapahtui. Mutta se, että mitä tämän hetken kurssikehityksestä nähdään, niin PMP tuskin tulee olemaan samanlainen hevonen kuin mitä me nähtiin nimenomaan täällä 2021, vaan tässä on todella paljon muita kilpailijoita, tietysti Ethereumin kaikki nämä Layer 2, Solana, Avaksit, sun muut monet verkot, missä on se homma mennyt paljon enemmän vielä eteenpäin. Eli siinä mielessä, jos ihan pelkästään sijoitusvinkkelistä katsoo, niin PMP toki tulee varmaan muun markkinan mukana nousemaan, mutta se, että jos ajatellaan tuottovais tätä asiaa, niin todennäköisesti ei tulla samanlaisia nousuja näkemään kuin mitä esimerkiksi Solanan tai Avaksin osalta mahdollisesti tullaan sitten tuolla markkinassa näkemään. Tähän loppuun voitaisiin vielä kurkata XRPn kurssia. Se mitä me nähdään, näin XRPkin on ollut täällä jo oikeastaan tuolta vuodesta 2022 lähtien pienoisessa nousutrendissä, mutta jos verrataan noihin muihin isompiin alustoihin, Solanaan, Avaksiin muihin, niin se nousu tietysti ei ole ollut läheskään samankaltaista. Eli jos täältä suunnilleen pohjilta katsotaan, ja pohjatkin käytiin testaamassa tuossa vuoden 2023 alussa niin parhaimmillaan noustiin tuommoinen noin 200 prosenttia, mutta muuten tämä on ollut aika maltillista tämä XRPn kurssikehitys. XRPllähän on aika lailla se oma fanikuntansa ja se hyvin soveltuu siihen käyttöön, mihin se on tarkoitettu, eli matalat transaktiokulut ja sen siirtely on halpaa ja helppoa, mutta joka tapauksessa, jos katsotaan tätä historiaa, niin XRPn osalta vaikka edellisessä nousumarkkinassa ei tultu lähellekään täällä näitä all-time high-huippuja, missä se oli aiemmin käynyt, ja se, että tietysti onko XRP nyt siinä tilanteessa, että se voi nousta näiden huippujen yli. On hyvin mahdollista, mutta moniin muihin isoihin kryptoihin nähden tämä kurssikehitys ei tällä hetkellä näytä niin houkuttelevalle, että näkisin tässä sen isompaa potentiaalia, vaikkakin XRP todennäköisesti tulee nousemaan tietysti kaiken muun markkinan mukana ja myös pysymään jonkun aikaa tuolla top 10, koska siellä on myös aika vahva se fanikunta siellä XRPn takana. Ehkä yhteenvetona tähän loppuun todennäköisesti me tullaan näkee kryptoissa hyvä vuosi. Se, että tässä alkuvuodella on tietysti näitä epävarmuuksia sen osalta, että kun tuossa mahdollisesti toi korkopolitiikka lähtee helpottamaan ja mahdollisesti saadaan lisää likvidia tuohon markkinaan, niin ennen sitä saatetaan nähdä jonkunlainen korjaus, mutta tietysti ne on sellaisia tekijöitä myös, mitkä luo sitä painetta tuohon markkinanousulle. nousulle. Ja niin kuin nähdään, että jos ajatellaan kaikkia asset-lajeja, niin tietysti se korkojen lasku ja mahdollinen likvidin lisääminen tietysti vaikuttaa kaikkiin näihin assettilajeihin ja monta kertaa tietysti sitten näissä riskisimmissä, mitä kryptotkin on, niin se nousu tietysti näkyy rajummin siinä sitten, kun oikeasti lähdetään nousemaan sen takia, koska markkina-arvot on niin paljon pienempiä. Ja tietysti myös se asia on hyvä, että tässähän on useimmissa valtioissa menossa tämmöinen election year, jenkeissäkin valitaan uusi pressa, ja monesti tämmöisinä vuosina niin harvemmin sitä rahapolitiikkaa kiristetään, vaan se todennäköisempi on se, että sitä tullaan löysäämään, mikä tietysti sataa monien asette laariin sitten. Tällaisia ajatuksia tähän videoon, jos tykkäsit videosta, paina sieltä alhaalta tykkäysnappulaa, ja nähdään taas seuraavien videoiden parissa.